Ding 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 ding. Oli sellainen breikki. Neiti aika nauraa siellä. I didn't see that coming again. No niin. Joo. Eli jollain arpavoitolla tai oliko se loton euroilla, että pistetään nyt tuosta sitten vähän elämän plörinäksi. Niin tämä on itse asiassa kulkenut aika kauan jo mennä. Se on ollut meillä jääkaapin ovessa asustanut aika pitkään. Ja se on kulkenut jossain tuolla matkallakin mukana ja se on unohtunut laukkuun ja metsään. Ja... no ei se unohtunut metsään ole. Ei, mutta se piti raaputtaa niin. Ja unohdettiin koko homma. Mutta tässä siis. Ja... tästä voi voittaa silleen, että 5 donaa kuussa 2 vuoden ajan tilille. Kiitos. Ka-ching! Kelpaisi kyllä. Ja ilmeisesti sen voiton saa ehkä kaiken kerralla käteen, ei mitään joo, 120 tonnia kertamaksuna. Joo, ei mitään sellaisia jenkkivenkulointeja, että jos otat kaiken, niin saat vaan puolet. Oho. Joo, mutta... tosiaan itse asiassa mä ihmettelen, että ei olla niinku hokattu sellaista. Että kuule tuota. Mikäs meillä on raaputuskolikkona? Tämä oli belgialainen. Joo, piti äkkiä löytää kolme. Meidän kolikkokulhosta, missä on raaputtamattomia kolikoita. Niin tai siitä ei ole käytetty niin englannin puntaa, mutta eipäs ollutkaan. Ensimmäisenä tuli tämmöinen belgian. 20 FR, ilmeisesti frangeja sielläkin. Vuodelta 34. On, se on vanha. Vanha. Älkää tulko ja tappako meitä, että me nyt tällaisella kolikolla rapsutetaan. Joo, minun numerot, sinun numerot, vanha tuttu juttu. 13, jee. Ja mä taas kadun, että mä en ottanut sitä tuolia tähän alleni, koska tämä tämmönen kyykkykyyristely on aika kiva asento kuvata. Ulkona sataa, niin kuva saattaa olla hieman pimeää. No. Sehän on kuin Lontoossa olisi. Emme kyllä Lontooseen lähtisi, jos tommonen voitto tulisi. No ei nyt välttäisi ihan ekana listalla kyllä. Kyllä se olisi Bahama tai Bermuda tai joku. Seysellit. Mitä vikaa Kanarian saa? Se näkyy jo. Niin näkyy se myös. Huonosti rapsutettu. Täällä on näitä tiisereitä löytyy. Sekin näkyy. Tää olisi ollut 5 tonnia. Kuussa. Nostatko vähän ylöspäin? Nostan. Nyt on tiisereitä kuulkaassa. Monta mahkua voittaa. Mistäs lähdetään? No otetaanko toi 13? Joo. Eli se pitäisi tulla kolmonen, ei tullut. Tuli toinen onnen numero tosin. Jaa, kolmas. 11 ei voita, sekin on onnen numero. 19kaan ei voita, se ei ollut onnen numero. Ei. Meillä siis. Sitten on 21 ja 22. Aah, mä jo luulin. Se olisi ollut ihan kiva tonni. 27. Sitten on 31. Okei, eli sieltä ykköstä haetaan. Ei. Ai. Sitten viimeinen makku, 49. Ai. Ei. Onko nyt niin, ettei tässä ollut voiton voittoa? Oli. Mutta tässä olisi lisäarvontaa. Ei tässä taida olla. Mitä en maksa 10, eikä tässä olisi lisäarvontaa. Nyt ei menty Lontooseen. Eikä edes sinne Kanarialle. Niin. Juu. Okei.
tämmöisiin sateisiin tunnelmiin täältä nähdään. Jeps, moi moi. Moi.